Lapsi tarvitsee sitä, että hänen perustarpeistaan pidetään huolta ja että hänen viesteihinsä ei vastata ennakoimattomalla tavalla. Sangen pienikin vauva kykenee erottamaan, onko vanhempi todella läsnä. Vanhemman vauvalle osoittama huomio, joka ei jakaudu minkään muun asian kanssa, vahvistaa lapsen itsetuntoa ja vakuuttaa, että hän on tärkeä. Älylaitteita käytettäessä vanhemmalta jää helposti huomaamatta lapsen kontaktiyritykset ja osa hänen pyynnöistään voi jäädä kokonaan vastausta vaille. Lapsen näkökulmasta vanhemman käyttäytyminen on ristiriitaista ja ennustamatonta. Vanhempi on välillä läsnä, välillä ei, kun älylaite vie hänen huomionsa. Älylaitteiden liiallinen käyttö on uusi ja huomaamaton tapa laiminlyödä lapsen emotionaalisia tarpeita sekä hänen tarvettaan vuorovaikutukseen ja yhteyteen hoivaajansa kanssa. Tämän kaltaista älylaitteen käytön tulemista perheenjäsenten välisen keskustelun ja vuorovaikutuksen lomaan kutsutaan teknohäiriöksi, technoference. Tutkittaessa laitteiden käytön vaikutusta vanhempi-lapsisuhteen laatuun on havaittu, että teknohäiriön myötä suhteet ovat etäisempiä ja ne koetaan epätyydyttävämmäksi. Jo kuukauden ikäinen vauva pyrkii vuorovaikutukseen hoivaajansa kanssa katsekontaktin ja ääntelyn keinoin. Puolen vuoden ikäinen lapsi seuraa hoivaajan eleitä ja ilmeitä jäljitellen niitä. Kun vanhempi on uppoutunut seuraamaan laitteen ruutua, voivat lapsen aloitteet vuorovaikutukseen jäädä huomaamatta, mikä saa vauvan levottomaksi. 1 ikävuoden paikkeilla lapsi alkaa tutkia ympäristöään. Keskittyessään johonkin esineeseen, lapsi tutkailee vuoroin esinettä ja vuoroin vanhempaansa, jakaakseen yhteisen hetken. Vanhempi, joka nimeää tässä tilanteessa esineen, tukee lapsen kykyä oppia äidinkieltään sekä sanojen ja niiden merkityksen välistä suhdetta. Tämä jaetuksi tarkkaavaisuudeksi kutsuttu vuorovaikutustilanne auttaa lasta oivaltamaan, että toisilla ihmisillä on omanlaisiaan ajatuksia. Vähitellen lapsi oppii arvelemaan, mitä muilla ihmisillä voi olla mielessään. Tämä luo lapselle edellytykset toimia sosiaalisissa vuorovaikutustilanteissa sekä oppia uusia taitoja ja sanoja. Vanhemman on tärkeää olla läsnä hetkissä, jossa jaettua tarkkaavaisuutta koetaan. Jos vanhempi sen sijaan tutkailee puhelintaan, jää lapsi näissä herkissä, ohikiitävissä tilanteissa yksin ja vaille kehitystä vahvistavaa tukea. Vanhemman reagoiva läsnäolo hetkissä, jossa jaettua tarkkaavaisuutta koetaan, on lapsen luonnolliselle kehitykselle ensiarvoisen tärkeää. Otetaan puhelu Kaisalle. Kaisan nimi on muutettu ja ääni muokattu aiheen arkaluontoisuuden takia. Kaisa, pian tyttäresi syntymän jälkeen sinä vaihdoit älypuhelimen selvästi vanhempaan malliin, niin että vain puhelut ja tekstiviestit ovat mahdollisia. Miten päädyit tähän ratkaisuun? No, sitä ehdotettiin minulle pikkulapsipsykiatriasta, kun lapsella oli vähän sellaisia poissaolokohtauksia. Ja tutkittiin, ettei se olisi vaan epilepsia. Saatoin olla 6 tuntia päivässä älykännykällä ja lapsen oireet saattoi johtua liian vähäisestä vuorovaikutuksesta. Luulen, että he näki, että minäkin kärsin tilanteesta. Aluksi ajattelin, että en pysty luopumaan luurista, mutta kun tarkemmin ajattelin asiaa, se oli hyvä ratkaisu myös minulle. Minulla on tai oli selkeästi kännykkäriippuvuus ja vähentäminen ei onnistunut, niin oli tehtävä jotain radikaalimpaa. Epilepsia lapsellani ei onneksi ollut. Millä tavalla valinta on vaikuttanut sinuun? Minulla ei ole nyt koko ajan huono mieli. Saatoi siis ennen olla 6 tuntiakin älykännykällä päivässä ja se oli pois minun ja lapseni vuorovaikutuksesta. Olen mielestäni enemmän läsnä ja älykännykkä ei häiritse enää mun elämää koko ajan piippaamalla ja ei tarvitse olla koko ajan luurilla. Millaisia vaikutuksia sillä on ollut sinun ja lapsesi suhteeseen? Meidän vuorovaikutus on selvästi parantunut ja leikin enemmän lapseni kanssa ja olen läsnä paremmin. Myös puolisoni on huomannut eron.
Ainoastaan kadun sitä, etten tehnyt älyluurista luopumista jo aiemmin, koska se vaikutti negatiivisesti suhteeseemme, mutta onneksi päädyin tähän ratkaisuun. Enää en kärsi huonoa omatuntoa älykännykän käytöstä, kun sitä ei ole. Ja vuorovaikutus on paljon parempi ja poissaolokohtauksia lapsella ei enää ole. Kiitos jakamisesta. Lapsen kyky empatiaan ja vuorovaikutukseen syntyy varhaisina vuosina. Vauva harjoittelee suhteessa olemista nimenomaan hoivaajansa kanssa. Älylaitteen tullessa vanhemman ja lapsen vuorovaikutuksen esteeksi se vie vanhemman katseen pois lapsesta. Toisen tunteiden tunnistaminen ei onnistu, jos tilanteessa on kilpailevia huomiota vaativia asioita. Vauva ei pysty pitämään puoliaan, vaan on täysin vanhemman päätösvallan armoilla. Tarpeellista ei ole ehdottaa älylaitteista luopumista, mutta vanhemman on syytä olla tietoinen, kuinka laajasti ja salakavalastikin teknohäiriö vaikuttaa lapsen suhdetaitojen, empatiakyvyn ja puheen kehitykseen. Sitoutuminen vanhemmuuteen on saatavilla oloa lapselle silloin, kun lapsi saatavilla olemista tarvitsee. Vauvalle ja taaperoikäiselle vanhemman läheisyys ja yhteinen juttelu ovat korvaamattoman tarpeellista kasvun ja kehityksen kannalta. Vanhemman olisi maltettava säästää älylaitteiden käyttö lapsen kanssa jaettujen yhteisten hetkien ulkopuolelle. Silloin vanhempi herkemmin huomaa ne tärkeät hetket, kun lapsi hakee yhteyttä vanhempaan. Olisiko esimerkiksi mahdollista huomioida vain tulevat puhelut ja selata viestejä sekä sosiaalista mediaa vaikka silloin, kun lapsi nukkuu? Älylaitteet eivät itsessään ole ongelma, mutta niiden liiallinen käyttö niinä arvokkaina vuosina, kun varhainen kiintymyssuhde muodostuu, on haitallista ja aiheuttaa ongelmia.